Tervetuloa Lihaliiton liikelähiöön. Tänään olisi viimeinkin ne takareiden vuorossa. Kyllä. Ja taitaa olla itseasiassa viimeiset. Itseasiassa ei muut lihasryhmiä. Pohkeet, epäkkäät, forkut, mutta katsotaan nyt tehdään. Ja sisäreisiin, no joo. Niin. Se on vähän sitten, ne voi mennä siihen erikois. Joo, joo. Hommiin, mutta tämmönen niin kuin päälihasryhmä, niin joo. Viimeinen. Tässäkin mulla ja Samilla on ihan erilainen silleen lähtökohta ja lähestymistapa noin takareisiin, kun mulla taas ottaa ne takareet tosi helposti treeniä vastaan, niin kuin sulla ne olkapäät. Joo. Et eihän mun ole tarvinnut tehdä kuin reiden koukistuksia, niin ne kasvaa. Eikä taas, varmaan paljon niin. Ei todellakaan niin paljon. Niin kuin silleen, että olisi joutunut hirveet eforttiin niin laittaa. Ei, että se on niin kuin volyymi varmaan 4-5 saria. Ja joo, aika lailla siinä. Sitten ne on niillä, sillä kasvanut niin kuin tasaisesti. Joo, ja ne on ollut niin paljon edellä, niin mä oon tehnyt just se ylläpitävää. Niin kuin, ja, juu. Mut ja sitten, niin se on tässä lajissa aina sit vähän pakko mitata välillä sitä, että onhan se kiva reino, jos joku kasvaa helvetisti, esimerkiksi joku hauiksekin, jos ne vaan turpoa ja turpoa. Mutta sitten jos sun olkapäät ja ojentaja ei kasva samaa tahtiin, niin se ei tule vaan ikinä näyttää hyvältä, että se on pakko osaa himmaa ja sitten ottaa vaikka jopa takapakki siinä hauiksen koossa, jos se lähtisi keuliin niinku liikaa. Ja sitten kun se tietyn pisteen jälkeen alkaa kannattaa vähän hoopolle, että onhan se kiva olla friikkiä lihasryhmiä, mutta siinä pitäisi olla riittävä tasapaino muuten. Kyllä, kyllä. Ja niitä näkee siis ihan maailmalla asti. Näitä tämmöisiä keloja. Että totta kai sit, jos sä oot ihan vitun friikki, sun tavallaan on jo sitä lihasta niin paljon, että sä et kiloissa sitä enää lisää tarvii. Joo. Niin sitten ne alkaa pomppahtaa sieltä, että jos sun on tosi friikit pohkeet, tai nythän on se nektsilla. Joo. Kauheat epäkkäät ja tommoset. Mutta ei sekään mun mielestä ole sit, varsinkin ne epäkkäät, niin se ei ole niin hyvän näköistä enää. Että sun pitäisi olla ihan älyttömät ne olkapäät, että se olisi semmoinen visuaalisesti hyvän näköinen. On. Ja samahan se on kaikissa muissakin lihasryhmissä, niin kuin sanot, olkapää ojentaa, että jos se on ihan, se on mageen näköinen, se on hillittömän isot etureidet, mutta jos sulla ei sisäreisiä ollenkaan. Joo, just niin näin. Se alkaa sinne jää hirveä käppi. Ja varsinkin kun vaan niitäkin on niitä ihmisiä, joilla on tosi hyvät sweepit, että sieltä ulkoa löytyy se pyöräys, mutta sitten se on sisältä ihan tikkusuora. Joo. Kun siltä saattaa, että sulla oli pitkä niin kuin esimerkiksi toisinpäin. Sisäreidet hitsaa niin kuin yhteen, satana joutuu seisoo tälleet. Joo, niin. Ja sitten sweepit on melkein suorat. Niin. Joo. Niin se ei ole hyvän näköistä. Ei. Et nyt heti kun nekin on alkanut pyöristyä kuitenkin, niin se alkaa, se koko illuusio on ihan erilainen. Se on tasapainoisen näköinen. Mutta mä lyön veto, että et useimmilla ihmisillä etureidet on paremmat kuin takareidet. Et se näkee hirveän usein, no ihan kuin arkielämässäkin, mutta myös siis lavalla, että kun heitetään vaikka rintasivulta, niin se ei, tiedäkö, se ei, ei roiku yhtään. Siellä tulee se perse ja sitten on kyllä viiva. Ja monella se on myös sit se, että niitä, ne on tosi kireet ne kalvot siellä. Sama kuin sweepissä. Että jos ei sitä lihashuoltoa, mä oon huomannut takareisissä, on ollut yksi tärkeimmistä. Että sitä oikeasti pidetään auki sitä kalvoa, koska se, vaikka sä pakkaisit siihen kuinka paljon lihasta, mutta se on vähän niin kuin etureisi, että jos se sweepi on tosi tiukka se kalvo, se ei koskaan pääse pullahtaa silleen kunnolla. Vaan se tavallaan vetää sitä kasaa, vaikka sinne tulisi niin kuin lihasta. Itse asiassa tämän mä oon huomannut myös, kun mullahan ei ole takareidet ikinä jumissa. Joo. Siis silleen, että joo, ne saattaa olla niin kuin vähän kipeät, mutta ne ei ole ikinä silleen, että vittu, niin, että et sä nyt kiristää. Juu, just ja etureisissä on taas ollut. Kun mulla on taas just toisinpäin, että mä niinku etureidet mä saan tosi hyvin, mulle ei venytä yhtään, jos mä menen polville ja istuun niiden päälle tamakaan. Joo, ja mä en edes saa niinku persettä kantapäihin kiinni. Just tää. Ja sitten takareidet on silleen, kun mä lähden tästä meneen, niin nyt venyy aika vitusti. Joo. Et kertoo niin kuin siitä, että kyllä siinä on jotain, rinnassa on monesti sama, jos se on tosi lättänä jollain, niin kannattaa avaa ne kalvot. Mm. Niin ihan vaikka sinne saadaan lisää tilaa ensinnäkin kasvaa, mutta monesti se antaa myös sen, että hitto, ei se olekaan niin lättänä, että se on pyöreämpi, kun sinne saadaan vaan sitä. Varsinkin nämä lihasryhmät, missä se venytys on tosi tärkeä. Mm. Niin kuin esimerkiksi suorialon maastaveto takareisille, ihan yksi parhaista liikkeistä. On. Mutta moni tekee sen päin vittuun, koska ne tekee sen selällään, ei venytä sitä takareittaa. Joo, ne tekee sen perseellä, katsotaan, että siinä on tosi tärkeä pitää ne jalat suorana, etsiä se venytys, kyllä, eikä silleen, että mennään jalat vähän koukkuun. Sitten se on niinku alaselkä perseen liike. On ja varsinkin just tuo, että heti kun aletaan laittaa jalkaa koukkuun, niin me lyödään sinne perseelle se, koska me nojataan kuitenkin eteenpäin. Että meillä on tikku suorana, jolloin se olisi enemmän etureisillä se tietysti. Niin katsotaan, että mä en ihan tikku lukko suoraan tietysti jalkoja pitäisi. Ei mä oli enemmän niinku katsojille, ettei nyt vahingossa, koska siinä voi oikeasti sattuukin, jos on vaikka ylitaipuva, niin kuin mulla on helvetin ylitaipuva polvet. Niin se on ihan vitun riski. Ja sit se voi rupea vääntää täältä niin näistä taipeen täältä pohkeen yläosasta ja näistä ja sattuu sit ihan vitusti. Ja voi tulehtua tosi pahasti, että sitten ei kävellä kyllä pitkään aikaa kunnolla. Niin katsotaan se. Mutta just toi on ihan pääpointti just, että jalat mahdollisimman suorana ja se, että ne polvet ei lähtisi koukistua. Ei, nyt on helvetisti sitä, mikä tää on, ROM, Range of Motion, mahdollisimman pitkää liikerataa, se on tosi hyvä,
Mutta mennään kuitenkin sen lihaksen liikeradalla ja sun omien liikeratojen mukaan. Eli sitten kun sä tunnet sen venytyksen, niin sun ei tarvitse hakea mitään, että pakko mennä siitä ja syvemmälle. Vaan sähän kehityt siinä ajan myötä, kun se aukeaa se takareisi. Mm. Jos se tuntuu mulla tässä, niin mun mitä syyt mennä sille, että se tanko koskettaa maata. Ei, koska sitten se on sun alaselkäliikessä. Ja kun eihän mä niinku, siinä on helvetisti riskejä. Että mä etin sen, missä mä saan kovan venytyksen, sama kuin tehdään rinnalle vaikka flysseja. Niin niitä on pakko tehdä niin kuin Arnold Schwarzeneggerin, tiedätkö, ne kyynärpäät melkein osuu takana yhteen. Vaan niin kuin, jos tuossa tuntuu venytys, hyvä, ja siitä pidetään siellä rinnalla se koko ajan. Sama tässä pidetään siellä takareiden koko ajan se. Paino puolittuu, kun lopetetaan se heiluminen ja aletaan vaan tekemään niin kuin siinä lihaksella. Ja voimatasot tulee perässä. Ja itse asiassa tässä näet, että liikkeitähän ei loppupeleissä edes takareisille tarvitse, sama kuin hauiksille. Ei. Että kun hyvässä takareisi treenissä on, siellä on se koukistus. Kyllä. Mielellään jos saisi valita istuen tai maaten, niin istuen. Kyllä. Mut ei, ja saa valita. Saa valita. Et maaten ei ole siis niin kuin huono kuitenkaan. Että varsinkin jos siellä yhdistyy esimerkiksi tämä suorijalon maastaveto tai niin kuin RDL niin kuin takareisillä kyllä, tehtynä. Semmoinen, missä niin kuin lantio pääsee liikkuu joo, tällä lailla. Joo. Niin se on kun nämä kaksi yhdistää, niin se on siinä. Kyllä, käytännössä siinä on kaikki, mitä takareisi tekee. Joo. Hyvin yksinkertainen niin hauiski, kun ei sillä ole kauheasti niitä funktioita. Mm. Nostaa ja supinoida. Joo, et sit se on taas, sit se on taas hauiksessa, että sitten jos on niin kuin enemmän brakkiaalispainottainen tai niin, porku, niin sä käännet joo, nimenomaan hauikselle. Niin, kun nyt puhutaan nimenomaan hauikselle. Oishan niin kuin just puhuttiin tuossa ennen kuin alettiin kuvaa, että olisi kaikki sumokyykkyjä ja sumo saatana maastavetoja ja prässejä. Mutta kun ne on sitten semmosia aika spesifeitä, että niitä ei pysty kyllä takareidelle niin kuin eristää. Ja sitten se vaatii aika paljon kokemusta, että sä tunnet sen lihaksen tosi hyvin, että missä se on se liikerata ensinnäkin. Että tästä kun mä tuun ylemmäs, okei nyt se on etureiden ja mä en tuu tonne asti, johon pidän tossa. Ja sitten siinä, niin kuin sä sanoit, että siinä sellaisissa liikkeissä siinä on tosi herkästi menee muille lihasryhmille, että esimerkiksi vaikka sisäreisille. Joo, ja nyt nimenomaan kun halutaan reinaa takareisiä, oletetaan, että ne takareidit on jollain vaikka heikkous, niin ne nappaa ne muut sieltä tosi helposti. Kyllä. Niin tehdään ihan pelkästään noin takareisiliikkeet, että etureisille tehtiin 3 liikettä, niin tehdään takareisille 3 liikettä. Joo. Että ja nämä on mun mielestä nämä on parhaat, näihin mä perustan mun takareisireenit. Ja ne on kehittynyt viime vuosina tosi paljon. Joo. Ja isoksi osaksi ihan vaan teknillisen suorituksenkin takia. Että. Ja tässä muuten niin kuin ollaan heitetty tämä sama pointti, että kannattaa ottaa enemmän vinkkejä sellaiselta, kellä se on ollut heikko ja saanut sen kasvaa. Joo. Se, siis, joo, mä oon ottanut myös paljon selvää, mutta jos mä en olisi asiaa miettinyt, niin olisi silti kasvanut. Olisi, olisi. Mä vaan sanon, että tehkää koulutus niin hauikset. Niin. Se olisi niin kuin tosi huono kyllä, vinkki kyllä, siihen. Kyllä. Joo, ja kun se ei sitten välttämättä päde kaikilla. Että, niin, kyllä. Että sit täytyy, mutta ei liian hifistelyäkään ei kannata tehdä, mutta se täytyy, tuntuma täytyy löytää. Mutta sen jälkeen se on sitä progressiivista, painoa isommaksi, toistoa lisää tätä kautta. Ja sitten pystytään pieni kikolla sitä tietysti vähän muuttelemaan. Mutta kaikki tuommoiset, että vittu mihin suuntaan nilkat osoittaa. Niin joo, ihan vitun sama, joo. Kyllä sit kun alkaa olla tosi isot takareidet, voidaan rupea miettimään tuommoisia, koska sitten niin kuin, että laahaaksi ja joku pää. Nimenomaan. Että vähän niin kuin etureisissä, että jos ei sulla ole kunnolla etureisiä, niin millä vitun sä rupeat sieltä eristämään niin, yhtään mitään. Niin, mitenkään, niin nimenomaan. Niin unohdetaan kaikki hifistely. Se on loppujen lopuksi hyvin simppeliä, raakaa työtä, mutta tehdään se helvetin tarkasti. Se on niin kuin mun semmoinen juttu, jos on heikko lihasryhmä. On, koska toskin näkee, tai monesti kun tehdään takareisi, että ne vaan heitellään niin. Sieltä. Ja niin kuin potkitaan. Joo. Ja sit ihmetellään saatana, kun on niin kuin perse on kipeä joo, ja kaikki. Mutta ja alaselkä jumissa on muuta. Niin. Et takareisi on semmoinen, millä mä itse huomasin, sama päätti mulla hauiksellekin, että mä sain siihen niin kuin kehittyä kunnolla. Oli se time under tension. Mm. Eli se ei missään välissä lähteä sieltä, esimerkiksi hauiksellakin, niin mä en missään välissä kotissa päästä tikku suoraksi. Joo. Vaan se on koko ajan jännityksessä. Sama oli rinnalla tosi pitkään, että mä sain sen kehittyä. Kun sitten taas olkapäällä ei sillä ole mitään väliä. Mä pystyn olemaan joka toiston välissä, vaikka päästään lepoon ja vetää vaan, niin ne kasvoja. Joo. Ja sama selällä. Mutta heikot lihasryhmät, niin usein se, että pidetään vaan sen rasituksen alla se. Eli missään kohtaa ei nykästä, vaan rauhas liikkeelle, kiihtyä supistukseen, jopa pieni pito ja rauhas alas. Joo. Ja rauhas ylhäältä asti alas, eikä sille pudotetaan puoleen väliin ja sitten vasta himmataan. Joo, juuri näin. Tätä näkee mennä vitun usein hauiksessakin. Mitä täällä tapahtuu? Niin. Miksei se mun täältä lähtee juuri taas? Ja vielä siihen lisäksi se tää. Niin. Ja sitten joo, se pitää nykästä. Joo. Koska tytöt tykkää saatana nimenomaan iso paljon painoa. Oh, oikeasti ketään ei kiinnosta. Siinä vaan kusettaa itteensä. Ihan täysin itteensä. Mutta ei mennään kattoo, mitä tehdään. Lähdetään. Saadaan takareidet kasvaa. Joo. Aloitetaan reiden koukistuksessa istuen. Tähän on
mutta voi olla varmaan samaa mieltä, että tämä on yksittäisenä liikkeenä varmaan paras, koska tämä venyttää, tämä koukistaa ja sitten tässä on myös se lonkkakulma aika iso. Et me tehdään myöhemmin myös tuo niin kuin maaten tehtävä liike. Ja mä löysin vetoa, että isompi osa tykkää tuosta maaten, mutta se syy on mun mielestä väärä, että kun jengi sanoo, että se tuntuma on paremmin, se tuntuu paremmalta, mutta sillä ei ole mitään tekemistä taas niin kuin lihaskasvun kanssa, koska tässä se menee vaan muutenkin takareisille, kyllä. Vaikka sitä nyt ei samalla tavalla ehkä tuntisi. Ja monesti se on vaan sit setupista kiinni, että jos ei tätä mukaan saa tuntuu. Et isoin osa tekee tuota maaten sen takia, kun se saa helvetisti painoa enemmän kuin tähän. Mutta jos sä teet tämän kunnolla, sä pidät hetken tuo supistuksessa, annat venyä joka toistolla, niin kyllä, kyllä tää on aika ässä. En mä saa missään muussa näin hyvää tuntumaan. Ja niin kuin näkee, niin Jani nojaa tuohon eteen. Elikkä sillä haetaan sitten vielä sitä, että on vielä rajumpi se venytys ja tulee rajumpi kulma tänne lonkan ja selän kanssa. Voitais nojaa helvetisti taakkepäin, työntää kahvoista itteemme vielä, saada enemmän painoa liikkeelle, mutta sitten taas mikä se meidän pointti on, halutaan me reinaa niitä takareisiin vai halutaan me vaan liikuttaa mahdollisimman paljon painoa. Sulla on muuten siistit sukat. Thanks. Ne on pakko olla siistit, kun vaimo osti ne. On voimasukat. Life goes. Life goes. Mutta tässä nimenomaan se, mitä tässä haetaan, ei ole vaan se koukistut, vaan nimenomaan se venytys. Kyllä. Siellä, että sen takia mä sen laskuosankin teen tosi rauhassa, että mä saan sen venymään ja mä oon siellä tosi rauhassa ja lähden myös rauhassa, että se on niin kuin aikaisemmin sanottu, niin se on siellä lihaksella koko ajan, ettei tule sellaista nykimistä sitten siinä. Ja kontrolli koko ajan. Sitä on ihan turha päästää pois. Kyllä sitten totta kai, kun jos noustaan painoissa isompiin ja on joku viimeinen tosi kova sarja, niin ei se haittaa vähän ottaa tästä ja runttaa. Mutta siinä, siinä kohtaa se on jo niin täynnä verta. Mutta niin. Jos sä lämmittelystä asti teet tälleen ja nouset niissä painoissa, niin sä huomaat, että takareiset menee niin tukkoon, että sun ei tarvitse mennä niihin kauheisiin painoihin. Ja sitten se on lihaksella koko ajan enemmän ja aina vähemmän täällä mitään vittumaista rasitusta. Kyllä. Ja se, että pitääkö tässä sitten nilkat jäykkänä vai suorana. Mä tykkään pitää jäykkänä, ihan vaan mä saan sille jotenkin paremman tämän puristuksen tämän lopussa. Mutta ei siinä ole oikein eikä väärää mun mielestä. Vähän niin kuin reisioinnuksessa jotkut sanoo, että pitäisi olla nilkat rentona. Miksi? Ei. Mitä vittua se vaikuttaa siihen etureiteen? Muuta kuin, että ihmiset alkaisi jännittää näillä. Et sä niillä sitä silti työnnä sinne ei, ylös. Käytännössähän se, se on vähän niin kuin hyvä ja huono puoli samaan aikaan, kun sä koukistat noita, niin pohje jännittyy ja kun pohje kiinnittyy myös tänne reisiluuhun, niin se on siinä samassa ketjussa tekee työtä. Kyllä. Ja pohkeethan, kun jotkut sanoo silleen, että no se on sitten, että se ei ole niin paljon takareidella, mutta sehän ei pidä paikkaansa, koska ei sul ikinä näistä pohkeet ei. Petä eka. Ja jos pettää, niin sit sitä täytyy tietysti miettiä, että vittu jännitäksä niin kovaa niitä, juh. Koska eihän mäkään nyt jännitä sille, että mun pohja kramppaa. Ei vaan sille, vaan mähän, siis mä pidän semmoisen pieni koukku, et enpä niitä vedä itteeni kohan silleen, että mä niinku tärisis koko jalka. Joo. Vaan se on vaan, että se ei ole rentona, vaan pieni tämmönen. Se on pito niin. Siinä. Että. Ja mun mielestä, niin kuin sanottu, niin progressio on progressiota siis siinä määrin, kun tulee, jos se tekniikka pysyy samana, tulee lisää painoa, lisää toista, niin asiassa mennään eteenpäin. Kyllä, mutta tässä, tekniikan pysyessä, mutta tässäkin, kun et sä oikein voi huijaa, ellei sä ala sitten tekee sitä potkimista. Mutta jos se nimenomaan keskitytään, että sä supistat, sä venytät. Joo. Niin loppujen lopuksi ei siinä kauheasti voi mennä vituiksi. Ja mun mielestä näistä vähän sama kuin olkapäissä, että jos sä tähtäät aina tänne ja sitten kun se jää ekan kerran tuohon sä lopetat, niin mun mielestä tässä on ihan ok, ainakin itse, kun siis mulla sitä volyymi on niin vähän siellä, niin joo. Ei sitä, sanotaan, että sulla on jo 10 toistoa alla, niin ei se enää tarvitse mennä sinne pohjaan, että sitten se painottuu sinne niin kuin
venyvälle alueelle. Ne on niin kuin osa toistoja, mutta se vaan jo, mä nyt perustelen sen vaan sillä, että kun mulla on sitä volyymiä niin vähän. Kyllä, kyllä. Ja siis mä teen niitä ihan samalla lailla, että niin kuin, varsinkin kun on vaikka viimeinen sarja, että siihen voi nyt laittaa sitten kaikki. Niin sehän on siis ihan tutkittu juttu, että se venytyksestä puoleen väliin on parempi osa toisto kuin supistuksesta puoleen väliin. Niin tämähän on nimenomaan, kun se pakottaa, kun sä et pysty sitä venytystäkään huijaa mitenkään. Se on paljon kivuliaampaa jopa tehdä sieltä ne puolikkaat toistot. On. Niin miksei hinkkaisi niitä viimeisiä, vaikka ottaa, jos on nyt 10 toistoa tässä, saat ne kokonaisina. Sitten että ei vittu, ei tule enää yhtä, te 10 osatoistoa. Tai se sattuu. Mutta niin kuin oikeasti polta ne takareidet loppuun. Se ei tarkoita sitä, että nyt aletaan nykiä, vaan edelleen. Sama niin, mutta se mutta tulee niin pitkälle, kun se vaan tulee. Ja sitten takaisin ja taas venytys rauhassa. Eli tekniikka täytyy olla jopa vielä tarkempi, ihan vaan ettei sitten repeä mitään. Ja tätä samaa tekniikkaa mä oon käyttänyt siis sitellä olkapäissä. Joo. Ja mä sain sillä ne kasvamaan. Joo, joo, joo. Ja tää toimii siis, tää toimii tosi monen lihasryhmällä. Esim. No jos sulla on varmistaja, niin kyykkykoneissa toimii tosi hyvin, kun sä vaan puristelet sinne puoleen väliin, etkä tuu ylös asti. Käsillä toimii tosi hyvin. Että se täytyy aina vähän katsoa sitten tietysti riskit, että älä nyt missään penkissä ala tekee sitä. Mutta jossain rintakoneessa, missä ei ole taas vaaraa, niin ne on ihan perusteltu jumppaa sitä puolikasta sieltä esim. Niin kyllä, nimenomaan. Tai reisiojennuksia, tämmöiset turvalliset laitteet, niin miksei mehustaisi sitä loppuun. Just. Ei siitä ole kukaan vielä ylikuntoon mennyt. Kaiva, kaiva. Yes, ja nyt nähdään näitä puolikkaita. Eli just tälle. Lähet puristaa ja sit kaikki siihen. Just tolle. Pari senttiä rauhassa ja sit kaikki siihen. Yes. Hyano. Oh. Niin kuin näkyy, niin tekniikka oli ihan sama koko ajan. Ja varsinkin kun sen lähön ottaa rauhassa, niin sit sinne voi laittaa niinku voimaa peliin, koska se ei vaan tuu enää ton pitemmällä. Mut sit siinä tulee kuitenkin se yritys, ja sä rekrytoit mahdollisimman paljon niitä lihassoluisia. Kun siinä on se yritys kuitenkin niinku saada se sinne. On. Et sä et vaan hyväksy, että okei, nyt tää ei tukka tän pitemmälle rauhassa, ja sit kaikkia. Vittu se tulee, mihin se tulee. Kun siihen helposti käy just silleen, kun aletaan rykimään, niin kun siellä ei enää paukkuja, joo, niin hirveellä momentumilla saadaan se tohon. Joo. Ja sitten se putoo heti, just eli toisena sä et tee vittu mitään työtä siellä. Ja siinä on vaan pelkkiä riskejä, sit kun sä oot tossa kuitenkin aika tiukasti kiinni, ja sitten se takareisi on pumpattu täyteen vertaan, niin siinä tosi helposti voi naksahtaa paskaksi jotain. Niin kaikki tommonen kannattaa jättää niinku pois. Ikinähän ei kannattaisi hosua, oli siis tilanne mikä vaan, niin mitään nykäsyihän ei kannata tehdä. Ellei sun on jostain syystä ihan pakko saada smitissä vaikka vittu rautoihista, niin sit se on ehkä niinku nykästävä. Jos et sä muuten saa, et sä jäät sinne alle. Mutta ei niin kuin muusta, niin missään nimessä ei mitään nykäsyitä. Varsinkaan tämmöisissä, missä ollaan tosi niin kuin fixed position. On. Niin, niin kuin, mikä vittu se on suomeksi. Tolleen niin kuin tosi lukittu, että sulla ei ole semmoista kroppaa niin kuin tuossa maaten. Niin ei siinä haittaa vaikka vähän nykäse, kun sun kroppa elää mukana. Kyllä. Mutta jos joku istuu sun vittu alaselän päällä siellä, niin sit sä et olekaan enää niin vapaa siinä, vaan sit siinä voi taas mennä paskaksi jotain. Ja kyllä se huomaa monilla urheilijoilla, ketkä tekee sprinttejä sun muuta, niin aika monella. No ne nyt on niin räjähtäviä, mutta siinä on ihan vaan esimerkkinä se, että se revähtää tosi herkästi, koska ja siellä on myös voimantottoa hirveästi. Niin, ja mieti sitä, että ne on kuitenkin vielä treenannut sitä, eli se lihas on tottunut siihen räjähtelyyn. Niin mutta se ihmiset sekoittaa tuossa, me on puhuttu tästäkin varmaan tosi monta kertaa, ei räjähtävästi, vaan kiihtyen. On mun mielestä oikea toisto. Se on kaikissa liikkeissä. Niin. Että räjähtävällähän ei ole alun perinkään meinattu tietysti sitä, että se niinku vaan kaikki peli. Että voimannostajat varmasti käyttää joo, kun ne haluaa vaan sen voimarekrytoinnin nopeasti. Mutta podausmielessä kiihtyä meinaa sitä, että rauhassa, lihaskannatus ja sit kiihtyä, koska se on sen lihaksen päällä jo. Joo, sitähän mä sanon niinku monelle. Mikä vaan liike. Ihan sama missä liikkeessä, varsinkin punneruksissa, selkäliikkeessä, no joo, ihan sama. Niin kyllä sä niinku haluat eka aktivoi liike, ja niinku sitten. Ekat 10-20 senttiä, näin, ja niin, sit sieltä kyllä, se kyllä lähtee, koska silloin se on koko ajan siinä on. Ja sama selälläkin, niin sä otat eka, oli kulmasoutu tai joku, niin et sä heti nykäse, vaan sitä ei välttämättä näe edes ulospäin, mutta sä itse tunnet sen, kun sä otat okei latsilla ja sit niin lähtee.
ja sitten kun sä handlaat sen, se on takaraivossa, niin et sun tarvitse ajatella, että se vaan tulee niin kuin semmoinen. Sitten se on tosi rytmikkään näköistä, mutta siellä tulee aina se esiaktivointi. Jos pakara on jollain heikko, mulla, sä aktivoit sen ja sit sä runttaat. Lantion nosto, aktivoit, sit sä runttaat sen. Helvetin monesti näkee mimmejä, teki ollaan 200 kiloa. Kaikki muijat, ketä mä oon ohjannut, ne on tehnyt niin isolla. Ne ei ole jaksanut 100 kiloa tehdä enää sen jälkeen, kun mä oon tehty se kunnolla. Juuri näin. 100 kiloa putoo sarjapainot. Se on ihan vittu hirveä määrä. Mutta niinku... jos sä mietit, niinku, kuinka moni oikeasti isoperseinen äijäkään ei tee 200, jos ne tekee sen oikein. Että totta kai sit, ja on lahjakkaita muijia, keillä on niinku ne, tavallaan genetiikka on niin hyvä, että ne voi vaan tehdä tolleen. Mutta ne sais silti enemmän hyötyä, jos ne tekis puolet pienemmillä ja oikeasti sillä lihaksella se. Koska ei kukaan nosta pelkällä. Niin kuin. Ei, no, se on niin kuin siinä vaiheessa, kun se on 200 kiloa, niin sehän on koko niin. Takaakseliliike. Sä niin kuin jännität ihan kaikki. Vittu trapseesta pohkeesta ja silmän lihan. Ja sen takia se monesti näkee, jos on tosi hyvä lantionnostokone, missä sä pääset tekemään sitä niin kuin sillai, nykäsemällä. Joo. Laitappa siihen 200. Niin. Ei niihin vittu saa edes niin paljon painoa. Ei. Niin ihan vinkkinä kaikille mimmeille, että eka aktivointi, ja sit runtaatte ylös. Ja huomaatte, minkä ero siinä on, ja te huomaa sen sitten kehityksestä. Enkä dissaa siis ketään henkkoa, mutta mä oon vaan nähnyt tämän niin usein, kun musta tuntuu, että se on sosiaalisen median takia, se on trendi. Siis alle 200 kiloa ei voi julkaista. Siis lantion nosto naisilla on sama kuin miesten penkki. Onhan. Sillä ei mitään väliä miten, mutta se pitää nousta. Joo, nimenomaan. Juuri näin, että... Mutta mä lupaan, että teillä ei tule niin paljon mitään vaivoja tulevaisuudessa, ja te kehitytte paremmin. Ja se ei ole niin helvetin kovaa niin kuin kropalle ylipäätään, kunhan se vaatii aina palautumista, tuommoinen paino kuin on tossa. Niin kyllähän se vaatii koko kropalta ihan älytöntä stabilointia. On. Ja vittu mikä latoaminen siinä on. Niin ja lämmittelyt ja kaikki. Niin. Niin kokeilkaa. Ja miehe kanssa. Kyllä, ilman muuta. Tehdäänkö maate? Tehdään maate, joo. Sitten päästään tähän maaten tehtävään laitteeseen. Ja tässä on mun mielestä paljon enemmän variaatio tehdä oikein kuin tuossa istuen. Kyllä. Tehdessä. Että tämän voi tehdä samalla tavalla, samantyyppisesti kuin äsken, mutta esimerkiksi omalla kohdalla, kun ne vastaanottaa hyvin ja hermottaa hyvin, niin mä en tiedä mikä suomalainen käsite on, mutta niin kuin puhutaan skuuppaamisesta. Että sellaista niin kuin kauhomista. Niin kauhomista, että siinä liikutaan koko ajan ja sitten se pikkuhiljaa vaan se liikerata pienenee. Että mä näytän niin kuin nyt eka, miten mä sen teen. Ja sitten ehkä mistä kannattaa ottaa enemmän vinkkiä sitten, että miten Sami sen tekee. Siis tämä ei ole yhtään mutta kannattaa enempää väärin. Niin, kannattaa totta kai siis kokeilla omaa tyyliä. Et mulla se oma tyyli perustuu taas niin paljon tohon, että se on vaan mahdollisimman paljon, että se vähemmän nopeutta ja enemmän sitä semmoista supistelua, venyttelyä, että siinä kunnon niin kuin saadaan ne selkeästi. Joo. Mutta kannattaa kokeilla, tämä on hyvä tyyli. Mä teen itsekin välillä tälleen, että vaihtelu on kuitenkin avainsana monesti. Että. Ja mun mielestä tässä näin, että tämä on vaan mun mielipide. Että koukistuksissa ei mun mielestä pidä liikaa taas keskittyä siihen supistukseen, mikä taas tässä saat sen ihan täysin supistukseen. Mm-hmm. Että monihan tekee silleen, että ne hakkaa sitä kantapäätä siihen perseeseen, sit kun se jää vähän vajaaksi, niin lopetetaan. Joo. Et mun mielestä tässä sama juttu kuin tossa, että sitä pystyy jatkaa. Sitten kun se on se, millä mä itse teen sillä skuuppaamisella, niin sä pystyt vaan jatkaa sitä. Ja sit kun se ei vaan tuu, niin se sit niin se, sit se ei tuu. Just olen, niin kuin näkee, nyt rupeaa lyhenee, mutta koko ajan pysyy tempo hyvänä. Ja takareisi tekee edelleen töitä, vaikka se tuntuu, että se liike olisi helvetin lyhyt tuo maatessa. Mutta tässä näkee, kuinka paljon se kuitenkin aktivoituu. Ja missään välissä jalka ei mene ihan lukko suoraksi. Koska silloin tulee taas ihan turhaa rasitusta sitten tuonne taipeen. Ja kun tossakin niin kun se on koko ajan, että vaikka mä vedän sen niin lukko suoraan, mutta suoraksi se on ihan koko ajan sillä lihaksella, että se on sen verran rauhallinen. Joo. Että se, mut monella vaan, jos se päästään lukko suoraan, niin tulee tämä nykäsy. Just, niin se alkaa tässä käymään. Niin. Et se on vähän sama kuin suorijoulun vedosta, mitä puhuttiin, niin ei ihan lukko suoraksi koskaan, mutta semmoinen niin ihan pieni jousto. Joo. Niin kuin pressissä ja kaikessa, niin kuin mitä ikinä etureidellä teet, niin että sä ikinä ihan lukko suoraksi mene, vaan sä pidät sen pienen semmoisen, että se pysyisi reidellä. Joo, että koska kun sä laitat lukkoon, niin se... Kaikkien lihasten aktivointi loppuu. Kyllä, se on koska niin se on taipeella. Niin, just näin. Mutta sitten kun siinä on ihan pieni, näinkin pieni. Joo, se ei tarvitse olla niin paljon. Niin se on siinä, niin. Että toi versus tossa. Että sen ei tarvitse olla täällä. Se on
Kyllä, kyllä. Joo. Ja sen tuntee tehdessä niin kuin itse, että... Et tässä näin Sami käyttää hyvin samanlaista tekniikkaa kuin tuossa edellisessä, että on rauhallinen ja on alku- ja loppupiste versus miten mä tein, niin kun se on jatkuva liike, siinä ei ole alku- ja loppupistettä tietyllä tavalla, vaan tässä on selkeä, että stoppi, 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 niin mä löin vetoa, että ne kellon huonot takareidet, niin kun Sami hienosti, kun he laittaa suoraksi jalan, niin se ei mene lukkoon, ja sä vedät siitä kuolleesta, niin kuin, mikä se on, niin kuin nollasta. Dead stopista ja puristamaan liikkeelle ja sit kiihtyy supistukseen. Mutta tota, yksi tyyli, millä pystyy tietysti kokeilemaan vähän molempia tyylejä, niin jos se takareisi on vaikea vaikka saada aktiiviseksi lämmitellä, kun nouskaa painoista tällä tyylillä, niin te saatte varmasti sen aktivoitua. Ja sit vaihdatte tohon Janin tyyliin, koska sit se on se tuntuma ja olettaa, että on nyt vaikka teidän eka liike, että te ette ole tehnyt tuota niin kuin alle. Te ette ole tehnyt, mitä on ihan eka liike. Niin sit kun siellä on se tuntuma, niin sitten voitte ottaa tuonne, että se liikkuu koko ajan, kun te tunnette sen lihaksen siellä ihan eri lailla. Ja mun mielestä tämä stoppi mun mielestä pätee tosi hyvin myös ihan niin kuin etureisiliikkeeseen, siis aika kyykyissä. Että kun näkee tätä, että vedetään tuolta, siis se toimii, mutta... Mä löin vetoa, että se toimii paremmin, jos sä lähdet. Ja varsinkin nollasta. Ihmisillä, kellä ne etureidet ei ole niin hyvät. Niin, niin se, esimerkiksi että sä, mulla. Just se, sä stoppaat etureiden päälle ja sä lähdet etureidellä puristamaan liikkeelle. Ja sit sä voit painaa taas hanaa. Joo, ne kellä aktivoi hyvin, niin nehän vaan kyykkää. Kyllä just tosta noin. Mutta mun on pakko, just niin kuin sä sanoit, että alas tosta noin. Ja sit sä tunnet vielä, että se on etureiden, kun sä stoppaat. Että sä et mene liian alas, vaan siihen sopivaan kohtaan. Niin kuin ja sitten se ekat parikymmentä senttiä, niin se lähtee niinku hitaasti. Puristaa ja sit sitten ihan just täysin. Näin. Koska sitten se ei enää karkaa sieltä mihinkään. Niin, juuri näin. Ja tämä pätee, niin kuin sanottu, niin käytännössä kaikkiin lihasryhmiin. On. Jos kädet on vaikeat, niin hauiskäännössäkin ekat sentit rauhassa, sit kiihtyy. Eikä sillä, että nykästään, koska mulla ainakin olkapäät ottaa heti. Ja sit ojentajissa sama homma. Ja sitten siinä on vielä hauiksessa, sit kun tehdään näin, niin siinä on niin iso voimantuotto tuossa porkussa. Että ja kun moni ees tajuu, se ei välttämättä näy ulospäin, niin kuin sillä lailla, etkä sä välttämättä tunnekö sitä niin selvästi, mutta kun sit sä mietit, että kun ei ne hauikset oikein kehity. Niin sama tässä, että sit kun näkee tätä, ja nyt siis silleen labeli, että do not niin. Do like this. Siis tämäkin toimii, tämä toimisi minulla, mutta mulla tulee alaselkä kipeäksi, että kun nähdään tätä, että... Joo, eli pelataan tuo lantio ylös, älä hajota sitä laitetta. Siis... Joo, että vedetään niinku paskat suolaselästä, mutta hajata laitetta. Että saadaan sinne pohjaan, niin sullahan tekee ihan ja sä pitusti. Lyhennät sitä liikerataa siis juuri tuolta ihan pitusti. Ja kun tää on muutenkin lyhyt liikerata. Ja sitten sä joudut ihan hirveästi jännittää alaselkää, että se lyhenee. Kyllä, mutta tätä näkee tosi monesti ja siitä ei aina uskalla syyttää ihmisiä, koska ne ei tunne, ne ei näe itse sitä. Mm. Mutta sitten kun niille menisi niin kuin sanoa, että kun ne ei ajattele sitä ehkä sillä, että paina se lantio kiinni tuohon ja pidä se kiinni koko ajan. Ja sitten monelle on joutunut ehkä niinku demossa silleen, että on painannut siitä niinku pakara yläosasta tai alaselästä niinku tehdessä. Ja sitten on silleen, mitäs vittua, ei enää 100 kilolla tehdä, mutta ei tehdä. Mutta sitten taas on aika paljon tilaa taas kehittää itteensä niinku sarjapainollisesti. Ja niin kuin sanottu, niin siis sehän ei suoranaisesti ole väärin, jos sä saat, sulla on tuntuma ei, siellä ja sä kehityt, mutta se, että just niin kuin mitä varten tämä video tehdään, että jos ne ei kasva, niin sitten kannattaa ehkä miettiä, että jotain tehdään väärin. Just näin, just näin. Mä teen vielä yhden. Te. Ja mun mielestä tässäkin, niin... No, se on vähän, mitä mä sanoisin. Siis pitää olla paljon painoa, mutta sitten just tuolla samalla tekniikalla. Että mun mielestä näissä, ainakin omalla kohdalla, on toiminut suht lyhyet toistomäärät. Siis ei jotain... 15-20, no edellisessä tuli aika paljon niitä osatoistoja, koska mä lasken sen varaan, että kun mä teen aina osatoistoja, niin sanotaan, että mä teen 8-10, sit siitä alkaa ne osatoistot sen jälkeen. Mutta joo, en mä alle 8 välttämättä menisi, ellei siellä ole tulossa sit joku dropsetti tai joku, että se kokonaistoistomäärä tulee kasvaa. Joo. Koska me halutaan kuitenkin, että on sitä time under tension, että joko siellä on restpauseja tai jotain, että se venytetään vaikka 15-12 toistoa. Mutta jos tehdään suoria sarjoja, niin 8-10 oikeastaan näissä molemmissa, mitä mä itse dikkaan tehdä. Joo, se on ihan se turvallisella alueella siinä, että kyllä niin kuin itse välillä, sanotaan vikasarja menee alle 8. Joo.
välillä. Mutta kun se on jo niin täynnä sitä, joo, ja se on samalla painolla, niin ei siinä voi käydä mitään. Ja sitten sekin, millä mä perustelen monesti, tai se vaatii melkein jopa sen, että jos sä teet sen 18, niin sä et voi myöskään rykistä 18, juuri vaan niiden täytyy olla sitten, niin että se pito, niin kuin rauhallinen se tempo, että se aika on kuitenkin kova siellä lihaksen päällä. Että joo, juuri näin. Jos sä 18 tässäkin vaan pumppaisit, niin kuin sä äsken näytit, se väärä tapa. Eihän se, niitähän voi tehdä vaikka 5-10. Joo, helposti, joo. Mutta sitten kun sä teet näin, niin kuin sä teit aikaisemmin, isolla painolla 8, niin ei tarvi. Ei todellakaan. Otetaas nyt. Mene vaan. Oh, joo. Se oli ihan hyvä. Kyllä se riitä siitä. Joo. Tossakin näkyy, että se kulma on sellainen, että ne painot menee hyvin lähellä säärtä. Polvet ei juurikaan taivu. Et niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, että ne on lukkosuorassa, mutta ne on pidossa joka tapauksessa. Ja sitten etsitään sieltä, varsinkin kun tätä ekaa kertaa tekee, tämän helposti, tähän saa helposti painoa. Sitten kun menee tietyn painon yli, niin sitten tehdään vaan perseellä. Et etsitään se venytys, että nyt venyttää ja sitten sieltä kaivetaan se pikkuhiljaa sieltä ylös samalla tavalla kuin noissa edellisissä. Eikä mitään nykäsyä, vaan ihan rauhassa. Heti kun sä alat nykäseen, niin se on perseellä. Kyllä. Se liike. Ja helposti selällä. Varsinkin sitten kun ne takareidet venyy. Ja kun tässä ei tule semmoista selkeää supistusta, että se vaan venyy. Joo, niin, joo, se on itse asiassa hyvä pointti, koska niin tässä tosi nopeasti tulee sitten se, että kun ne väsähtää, ja sä et enää niinku saa semmoista rajua venytystä sinne, niin sä alat selällä. Joo. Koska se tuntuu vittumaiselta. Ja sieltä. Ja mä itse tykkään ajatella tossa, kun lähdetään alhaalta tulee ylöspäin, niin mä vähän vielä suoristaisin polvia siinä ennen kuin mä lähden tulee ylöspäin. Pikkusen suoristat jalkaa ja lähdet sieltä kaivaa. Noin. Niin siinä saa pienen ekstra venytyksen vielä ja ajatuksen sinne. Snadisti lähtee suoristaa polvea ja sit puristaa. Just näin. Ja niin kuin näkee, ei joku 20-kymppiset. Ja silti, kun sen tekee kunnolla, niin tässä on lopputulos. Ja eikä mikään maailman huonommat takareidat sit kuitenkin. Tässä näin, jos mä tekisin perseellä, niin kyllä. Eihän tähän tulisi vittu vaikka 100 poistoa. Joo, just tää. Et sen kun sen osaa kaivaa. Ajattelet, kyllä. Kaivaa sieltä takareidellä, niin joo. Ei sinne paljon tarvi painoa. Että siis vaikka tää on iso pääliike ja monesti painotetaan joka paikassa, niin kuin mekin on painotettu, että ei tarvi niin hifistellä. Joo. Mutta tää on semmonen, missä joutuu vähän funtsiin, kun se niin nopea, siinä on niin monta eri tekijää, ja mikä muuttaa aika vitusti, ihan dramaattisesti sitä niin kuin suoritustekniikkaa ja sitä, mihin se osuu. On. Niin kuin tuossa näki just. Eikä studaa ja sitten ihan vaan, ei tunnu missään. Kun tuossa on just se, että mä tunnen sen koko ajan sen takareiden. Kun tässä alkaa vähän venyä, niin mä tunnen, mä venyy. Sitten sä menet vasta venytystä vasten, just eikä silleen, että venytät ja ylös. Kyllä, just. Ja tää on just se, kun tässä ei ole mitään supista. Siellä lopussa ei ole mitään tuo ylhäällä. Sähän voit seistää käsipannut kädestä tästä huomiseen, niin kauan kuin ote pitää. Mutta sillä mitä tekemistä tänään takareisiinkaan, niin se venytys on kaikista tärkein, niin mehustellaan se. Haetaan se pieni pito ja puristamalla ylös, eli ei hosuta yhtään sen venytyksen suhteen. Kun musta tuntuu, että monella on just se, että noisin penkissä alas, ei sitä niinku keskitytä, puhumattakaan mitään venytystä. Se juttu on se ylöstyöntö. Joo. Ja muka supistus, vaikka ei niinku siinä ole semmoista, ei se ole supistava liike. Joo, eikä se ole se niinku mutta niinku ideologiana jengillä on vaan se, että työnnetään vaan ylös, niin tässä se on se, että nostetaan vaan ylös. Mutta kun se on se turhin tavallaan tästä liikkeestä kohta. No kun tätä tehdään vähän silleen, no suori ole maasta vetona, siis sille, että mietitään vaan sitä suoritusta, että niin alas ja nyt vaan nopeasti ylös. Että tästä saa helvetisti isomman hyödyn ja aika yllättävän pienellä painolla verrattuna kuin iso liike tämä on. Kun se keskittyy vaan siihen niin kuin tekniikkaan tosi paljon. Ja sitten kun tossakin tulee semmoinen, että ei sitä tarvitse miettiä koko aikaa enää niin paljon, sit mitä useimmin tekee, vaan se löytyisi tuntumaan, sitten se on sun takaraiva, niin kuin mikä vaan liike. Oh. Kroppa oppii se, mutta niin kuin
ja toki tässä kannattaa olla varovainen sitten isolla painolla, kun me haetaan äärivenytystä, niin se nykäisy pitää ottaa aina pois, vaan tosi hiissaamalla ylös. Ja tosissaan, niin tämä on niin kuin, nimenomaan, kun tämä on nyt painotettu takareisille, että jos tämä olisi sanotaan, että taas toinen pääliike, mikä on niin kuin koko taka-akseli, niin kuin takareisi pakara, niin sittenhän sen voi tehdä, että etsii sen venytyksen ja vetää niin kuin koko taka-akselilla, mutta nimenomaan tässä kontekstissa, niin joo, vaan takareisilla. Niin. Ja mä oon monesti saattanut tehdä silleen, kun mulla ei toperisekään oikein ollut se vahvuus, niin kuin ei takareisikään. Niin jos mulla on ollut vaikka 3 työsarjaa, niin mä oon ne 2 tehnyt tosi takareidellä ja sitten viimeisen niin mä oon laittanut siihen, niin kuin, että sit se on niin, pakara mukaan, kun se on niin väsynyt jo se takareisi. Mä saatan kuitenkin tehty samalla kuormalla sen, mutta sitten mä otan sinne vaan sen perseen mukaan. Niin. Joo. Mutta se on, jokainen täytyy itse vähän punnita ja tsekkaa niitä vaihtoehtoja, mutta kannattaa ainakin kokeilla. Ja kun tossa vaiheessa, miten sä sen teet, niin kun ne takareidit on jo puhki, niin jos sä otat siihen vähän lisää pakaraa messiin, niin hei. Se ja mä tein kuitenkin mä sen venytyksen edelleen täysillä takareidilla. Niin se on kuitenkin siinä vaiheessa ne takareidit pettää ekana. Pettää. Että kyllä se sitten huomaa, että kun sä et enää täältä pääse, vaan sä meet silleen, tiedätkö, että sä työnnät vaan... Joo, niin kuin, eikä en ole kyllä ikinä nähnyt, niin kellään tässä olisi perse pettänyt ennen takareisia. Joo. Vittu, en mä tiedä, mitä se on mahdollista. Mut sellaista. Kiitos, kun katsot ja jaksoa. Vittu, mä edes... Mietin rauhassa. Mietin ihan rauhassa eka tämän lauserakenteen. Kiitos, että jaksotte katsoa ja kuunnella loppuun. Ota kanava seurataan, seuraa meidän IG:ssä Sami Saari ja Hukka J. Laita kommentti alas, jos tulisi vielä mieleen jotain treeniaiheisia videoita. Joo. Me aloitetaan varmaan tämän jälkeen uusi videosarja. Joo. Podcastit totta kai jatkuu. Joo, ne jatkuu ihan normaalisti ja niihinkin voi heittää aiheita tuohon alle. Joo, mielellään. Kun olisi kiva puhua semmoiset, mitä jengi haluaa kuulla. Joo. Niin kuin kyllähän siis meillä on niinku... omia ideoita, mutta niin kuin sillä lailla... Et nyt on tietysti SKL:n sit jälkipuinti on yksi semmoinen, mikä on satavarmasti tulos. Joo. Mutta ja sitten ehkä voitaisiin jotain vieraa koittaa saada kanssa sit jossain välissä, ainakin kisojen jälkeen, kun aivot toimii. Joo. Mutta just näihin, että jos on jotain reeniaiheisiin juttuja, niin ilman muuta, niin voi katsoa niitä läpi. Joo, kyllä. Mutta kiitos teille ja Lihaliitto kiittää ja kuittaa. Boom.